raikuvilla aplodeilla lavalle tulee Antti Akoniemi. Drop that, yeah. Feel the funk, y'all. Yeah, feel the funk, y'all. Yeah, get laid back in the cut. What's up? What's up? Yes, eilinen keikka takana. Tai klubi meni tosi hyvin. Oli mahtava fiilis. Melkein loppuun myyty. Ei ihan täysin, joka oli itse asiassa kiva. Oli vähän enemmän tilaa. Ja oma keikka meni hyvin, joka oli mahtavaa kolmen kehnovan keikan jälkeen. Ja fiilis oli hyvä. Ja oli tuttu katsomassa. Oli tosi kiva, kiva, että tulitte kattoo. Nyt on lauantai. Kello on vähän yli 8. Olin fiksusti sopinut tähän heti aamuun oman klubin jälkeen ammattivalmentajan kanssa mentorointisession, eli hän on tämmöisessä ammattivalmentajatutkintokoulutuksessa, niin etsi siihen mentoria ja oli tosi otettu, että pyysi, niin totta kai lähdin mentoroimaan. Aikataulut on vähän haasteellisia, hän ei asu Helsingissä ja tämä viikonloppu oli aika tukossa, niin sitten 8.30 Etelä-Haakan Shellillä otamme mentoroinnit. Ja sen jälkeen siis tämä päivä on todella mielenkiintoinen. Käyn nopeasti toimistolla vähän jotain sähköposteja, mitä jäi eilen hoitamatta, ja sitten pikkujumppa, siihen pitäisi olla aikaa, pikkujumpat ja suihkut ja pelit ja vehkeet. Sitten lähdetään Linnatuuleen kohti Tamperetta. Linnatuulessa tehdään semmoinen operaatio, mä näen siellä Kormilaisen Ville, hyppää sen kyytiin. Mä ajetaan Kormilaisen Villen kanssa sieltä Toijalaan, jossa on niinkin mielenkiintoinen tapahtuma kuin Paljujen yö, jossa siis ihmiset on maksaneet siitä, että ne kai vuokraa paljon yhdeksi yöksi. Voi olla, että se on 2 päivänä, en tiedä. Ja bilettää siellä. Siellä on siis älyttömästi paljuja. En tiedä kuinka paljon, mutta siellä on paljuja. Sitten siellä on lava, missä me keskellä päivää 3:00 esiinnytään Villen kanssa. Tää, jos lukee jotain stand-up tämmöstä manuaalia, että mitä ei pitäisi tehdä, niin tää on listattuna siellä. Mut siis käydään katsomassa, millainen keikka sit saadaan aikaiseksi. Ja sieltä kun me lähdetään takaisin Linnatuuleen, josta Ville lähtee sitten Männistöön, eli Tuusulan suuntaan, rakentamaan meidän illan keikkapaikkaa. Mä lähden hakemaan sieltä Linnatuulesta sit Helsingistä taas meidän suurta osaa esiintyjistä, ja sitten tavataan Männistössä, ja sen jälkeen vedetään ihan älyttömän makea keikka siellä tanssilavalla. Siellä on Anita Ahonen pääesiintyjänä, ja odotan tältäkin illalta paljon. Mut semmoista. Jes, eli ollaan nyt pieni pysähdys tehty ja siirrytty Villen autoon. Lähdetään kohti Toijalaa. Mä ajattelin, mä kokeilen tälleen. Ville ei siis tiedä tästä ideasta vielä mitään. Mulla on siis idea, jonka mä halusin koestaa Villelle, mitä mieltä Ville on siinä, että kannattaisiko sitä lähteä tekemään. Mä ajattelin, että tää voi olla niinku silleen ihan hauska saada videolle. Niin, ollaan nyt tehty erilaisia stand-up-keikkoja ja etitty paikkoja, missä voisi esiintyä ja näin poispäin. Ja on paljon paikkoja, mutta osa niistä ei sovellu stand-upia yhtään, osa mahtuu tosi vähän porukkaa. Niin tuli tosta silleen ajatus vaan mieleen, että mitä Ville, jos me järjestettäis stand-up-ilta vähän isompi ilta, esimerkiksi niin kuin CrossFit Herttoniemessä, missä meillä on 1,004 ainakin niin kuin per puoli tilaa, mihin mahtuisi varmaan niin kuin 400 ihmistä silleen heittämällä. Sitten pitäisi ehkä olla vessoja ja muita, mutta olisiko tyhmä idea järjestää semmonen varastohalli-tyyppinen vähän karumpi stand-up-ilta? Erittäin loistava. Tähän liittyen itse asiassa on pohtinut sellaista, kun niin kun näkee paljon tyhjiä tiloja,
esimerkiksi Vuosaaressa on Vuosaaren ABC:n yläkerta, jossa oli ravintola aiemmin. Joo. Mutta se ravintola ajettiin alas, niin saisiko Hok Elannon kanssa diilattua jotain. Sitten Vuosaaressa on myös vanha S-Market, joka on tyhjillä, koska se viedään rakennettiin uusi. Joo. Eli tällaisia niinku outoja tiloja käyttöön, jotka on tavallaan käyttämättä. Kun mullekin tuli mieleen sillä, siinä oli siinä eilisessä leffossa, mitä me käytiin katsomassa, niin siinä oli ne yhdet bileet jossain varastorakennuksessa. Varmaan just tämmösiä niinku, silloin yhdessä vaiheessa oli kaikkia reivejä, niinku laittomia reivejä, niin samalla tapaa voisi valtaa tavallaan tiloja. Niin, mutta mä ajattelin, että toi Hertsikko voisi olla ihan mielenkiintoinen. Siitä voisi luoda periaatteessa jopa konseptin, että kierretään niinku erilaisia crossfit-saleja. Niillä on isot tilat, niin sit voisi niinku vähän ehkä ottaa sellaisia esiintyjiä, jotka todennäköisesti istuu hyvin siihen niinku ympäristöön ja ehkä niillä onkin jotain siihen liittyviä juttuja. Joo, toihan on ihan loistava idea. Ollaanko me lyöty jo päivälukkoa? Ei olla vielä, mutta sit tässä on vielä se hauskaa, kun noiden muiden tilojen kanssa joutuu niinku neuvottelemaan tiloista ja korvauksista ja näin, niin tää on silleen helppo, kun voi neuvotella itsensä kanssa ja meillä iltaisin siellä on mitään. Niin, tai niinku myöhään, niin tunnit myöhään loppuu iltaisin. Mitä kasilta, niin, eli ilta jos alkaa. Ja sitten jos on lauantai, niin me voidaan aloittaa niinku 4 eteenpäin, milloin vaan. Siis toihan on ihan loistava. Ja lauantai-ilta sopisi hyvin. Siinä on pysäköintitilaa ympärillä tosi paljon. Ainoa haaste mikä on, niin on penkit. Penkit, mutta siinä on Kosa-niminen yritys siinä vieressä, joka vuokraa penkkejä. Se on niin kuin siinä 20 metrin päässä. Ja varmaan niiden kanssa saataisiin joku diili sovittu, että saatte 20 lippua sinne, kun tuotte penkit. Plus meillä on bokseja, osa voi olla lattiallakin varmasti, mutta se, ja WC:t on niinku se, että ne pitää jostain vuokraa, mutta ne ei niinku päiväksi tai illaksi maksa ihan hirveästi mitään. Naisten puolella on WC:t hyvin, mutta miesten puolella on vain yksi WC, niin se on vähän rajoittavaa. Toi on tosi hyvä idea, tosi kiinnostava idea. Mun mielestä laitetaan ehdottomasti toteutukseen. No niin, koska kokeillaan mitä se, ja siis en mä tiedä, se voi olla, että se on tosi huono idea sitten loppupeleissä, mutta ajattelin vaan, että siinä on ainakin tilaa, ja se olisi helppo laittaa vaan johonkin viikonloppuun, mikä sopii meille kaikille. Joo, tossa on tosi paljon potentiaalia. Todellakin tehdään. No niin, joulukuussa. Joo, ja sit koska tai meillä on nyt tässä, joo, koska meillä on nyt se meillä on tarkoitus tehdä yksi isompi keikka, siis teatteri show. Mm. Mutta se kosahti siihen, että me ei löydetty tarpeeksi iso tilaa, eli me ollaan siis haiskeltu Vuosaaresta Vuotaloa tai Itiksestä OA, mutta kaikki on buukattu. Eli tää tavallaan täyttäisi meidän ison keikan tyhjiä. Se olisi hyvä, ja sinne saisi kyllä niinku veikkaan, että saisi kyllä helposti jengiä. Toi on muutenkin varmaan ihan hassu, sille saa varmaan mielenkiintoisen nimen keksittyä, kun se on niinku jossain tuollaisessa kuntosalissa tai niinku hallissa tai jotain. Voi miettiä väestö, että jos jatkossa tekee vastaavia, niin ehkä se halli on se yhteinen nimittäjä siinä, mutta mietitään. Joo, meillä on headlinerkin valmiina. Kuka se on? Aatu, niin onkin, totta. Mä ajattelin, minä on. Ai jumalauta, mikä. No, mut laitetaan viritteille. Yes. Näin nämä ideat syntyy. Näin ne syntyy. Marita Taavissonen lämmittelee meidän stand-up-tekstiä. Tää on aika paras lämpäri tähän mennessä tää tuu. Hei, kiitoksia. Mun aika rupeaa olemaan tässä. Seuraavaksi mä haluaisin toivottaa lavalle todella pitkän miehen, Antti Akonniemi. Mun nimi on Antti Akonniemi. Kiitos, että olette mahtava yleisö. Nonni, nyt on paljujen yökeikka takana. Oli aika hauska siis siinä. Meillä oli paras lämpäri tähän mennessä. Tai ei se ehkä stand-upiin lämpäriksi sopinut, mutta oli tavallaan hauskana lämpärinä, niin oli Marita Taavitsainen. Veti aika kovaa settiä siinä. Kyllä se ihan esiintyjä vissiin. Kovempaa settiä se veti. Paljon kovempaa. Mut ei siinä mitään. Nyt lähdetään Hyvinkään kautta niin hakemaan esiintyjä ja Ville menee rakentaa Männistöön ja Männistöön on nyt myyty 130 lippua plus 10 palokunnalle eli 140 tyyppiä jos tulos kattoo. Joo. Joka on oikein kiva. Niin laitetaan sieltä sitten. Yes, I'm Antti Akonniemi ja huomioon hänet Arai Jammonen. Tervetuloa!
kivaa. Mäkin on hyvin tietoinen siitä, että mä näytän puutarhatontulta. Oli kerran rautakaupassa, niin yksi mies nosti mut se ostoskäyrä. Joo, tästä yhdennäköisyydestä ei ole ihan hirveästi hyötyä. Se tosin on, että jos laitan tonttulakin päähän, mä voin mennä minne tahansa pihalle kyykkypaskalle. Kukaan ei huomaa. Pitäisi olla huolissaan tästäkin, vai onko sitä enemmänkin kuin soodastakin mahdollisuus? Mun aika alkaa olemaan hiljakseen tässä. Ensi viikolla, jos haluatte nähdä mua, mut löytää Bauhausis, -50%. Mun nimi on Antti Jakonen, me totiaan mahtava yleensä. Kiitoksia.